Jaaha, tervetuloa meikäläisen matalaan majaan. Et mä voisin tässä vähän niinku esittää, mitä mun vaatekaapista löytyy ja miten mä sen on niinku järjestellyt näin vapaaottelijan järkevällä ajatuksen juoksulla. Mennään sinne. Hyvä. Eli tässä meikä vaatekaappi. Jee. Ja yläosastolta löytyy tommoset treenipaidat tai tommoset normaalit tämmöiset paidat. Sitten mennään kauluspaita tämmöiselle pyhävaateosastolle. Ja tota noin, niin täältä löytyy Formal Fridayn pikkutakki. Löytyy tämmöistä snadisti swagä Adidas juttua ja sitten super hipsteri kauluspaitaa ja jos jonkin sortin kauluspaitaa ja useimmiten ne on vielä värijärjestyksessä. Niin Teemu, pari viikkoa sitten tuli UFC:ssä voitto. Isot rahat palkinnoksi myös. Palkitsit sä itseäsi millään tavalla? No joo, mä ostin itselleni semmoisen Adidaksen tällaisen verskatakin. Tää oli meikäläisen palkinto. Voisin nyt näyttää, miltä se näyttää päällä, mutta tää siis teille ei riittäisi muistikortissa tilaa, kun menee niin kauan.